Eiskö 2012 järjestäjien timantin kova joukkue tutustumassa MM-höntsyihin ja joukkuessa Antti Tulila, Juha Puttonen, Mauno Huttunen, K-Market-kauppias Jukka Hiiri ja virolaisvahvistus Arvo Cross. Villi soi ja pannaan tyttöjen, joo, mä oon Aki Sireeni. Yks pikku juttu, pojat, hei, me ollaan hävitty tää peli. Tampereellinen ruukaa sanoo niin. Me ollaan Savosta runkosarjan voittajien seuduin. Ja huonoille ei hävitä. Jees, kiitoksia. Okei, peli alkaa.